pykälää alaspäin Montoyalle ja se näkyy siellä Montoyan auto. Ja nyt näyttää kyllä siltä, että Liutsi on vaikeuksissa joutuneen jättämään homman kesken. Onko auto sitten, ainakin näyttää sitten, että se on siellä radan sivussa kyllä aika turvallisesti. Joo, se on ihan mahdoton näköjään ajaa tuolla autolla nyt, kun se on niin rikki. Ja joo, ei se hirvittävä sivussa ole. David Coulthard tuli varikolle niin ikävä korjauttamaan autoa. Kyllä. Renkaat lyödään saman tien uudet, samoin uusi etusiipi Coulthardille sinne alle. Keltainen lippu, mutta ainakaan toistaiseksi turva-autoa ei tarvita, vaikka vähän pahan paikkaan se kuitenkin jäi tuo Liutsin auto sinne mutkaan. Ja näin saatiin jälleen ensimmäiselle. Kyllä se turva-auto sieltä muuten sitten radalle tulee. Kyllä. Eli turva-autoepisodi jälleen kerran heti tähän kärkeen. Ja ensimmäisen kierroksen keskeyttäjä on tällä kertaa Vitantonio Liutsi. Williamsillahan on ollut vähän huonoa tuuria näissä Nürburgringin kilpailuissa kahdella edellisellä kaudella. Nimittäin toinen autoista on joutunut keskeyttämään ensimmäisen mutkan kolaria. Viime vuonna se oli Mark Webber se kuljettaja. Nyt kuitenkin Nico Rosberg ja Mark Webber molemmat pääsivät turvallisesti tuosta ensimmäisestä mutkasta läpi. Ja kun turva-auto tulee radalle, on järjestys seuraava. Fernando Alonso kärjessä, Michael Schumacher toisena, Felipe Massa on kolmas. Jenson Button on neljäs ja Kimi Räikkönen viides. Eli Button ohitti Räikkösen, mutta toisaalta varikello putosi sitten sieltä neljä sijalle seitsemän. Se ei ole sinällään tietenkään mitenkään ihmeellistä, koska varikello oli Imolassakin vahva aikaa jossa, mutta...